Ja tervehdys taas kaikille täältä keittiön sydämestä, italialaisen keittiön sydämestä. Meikäläinen on täällä tutustumassa vähän taas näihin perinteisiin ruokiin, että miten näitä niin kuin täällä paikan päällä tehdään. Ja tällä kertaa meillä olisi vuorossa tommoset tuolla, eli riisipallot, jonka italialainen oikea nimi on arancini. Näin, riisipallot. Mutta ei, hypätään pikkusen taaksepäin, niin näette, että miten tämä homma oikeasti tapahtuu. Italy! Dai Italy! Ari! Italy! Yeah! Ari! Vi dire ai tuoi amici che sei in Italia. No niin. In Calabria. Catanzaro! Quillace! So, eli nyt me ollaan täällä tekemässä italialaisen keittiön keskiössä italialaista ruokaa. Arancini, eli suomeksi riisipallo. Riisipallo. Se. Joo. Riisipallo. Riisipallo, joo. Riisipallo. No niin, tulihan se sieltä. So, eli riisiä. Allora. Allora. Iso. Isoja munia. 4. Ja, okay. Ja italialaisia munia. Italialaisia. Mo giriamo e vediamo se ci vuole qualche altro uovo, capito? Capito. Ci regoliamo dopo che mescoliamo il tutto. No niin, ota così da kuvaa minua sinne vaan. Si. Siellä. Allora. Pepe nero. Elikkä Pepe nuovo. Musta pippuria. Musta okay. Nero Pepe. Nero Pepe. Pepe Nero. Eli Nero on musta. En tiedä mistä se tulee, miksi on musta Nero. Nero on musta. Mi pare che è morbido, no? Qui qua trova. Näin, siinä sitä syntyy. Ja taas tarvitaan tätä. Tässä näin. Allora, mettiamo il zafferano. Zafferano. Oh. Sale? No. Sale già messo quando ha cotto il riso. Aha, suola tulee sitten vasta. Niin, suola oli jo siellä keitinvedessä. Kyllä, mikäs se on? Salainen osa. Keltaiseksi ihan se muuttuu. Yellow. Safaria, eli tuota sahramiahan sinne menee. Saaks auki sen paperin? Joo. Et sinä saa sitä. No. Oh yeah, già caduto. Hyvä. Hola, hola la. Hola la. Onpa muuten isoja munia. Sahramiahan okay. Meitä löytyy. E bono? On bono. Si, guarda. Verdan? Si. Mettiamo formaggio. Io, se pitää jäädä tuonne così al palo. È la prova che va bene, vedi? Va bene. Che sta bello unito. Wow. Ora mettiamo. Allora mettiamo un po' di pecorino. Benissimo. Pecorino. Joo, nyt menee tota niin juustoa sinne. Pecorino. No sitten ei paljon mene. E parmigiano reggiano. Parmesano. Di più. Okay. Parmigiano. Onko tämä parmesano? Apri questa. No niin, minulle tämä aukaisuus. Sehän on. Eli se on teko pitkä. Kuka tämä näin laito tiukkaan taas? Maria. No niin. Okei. Laitatko se? Eli tämä on niin kuin... Guarda, parmigiano. Parmesaani ja menee tuommoinen kourallinen. Vai meneekö se kaksi kourallista? Sitä menee 3 kourallista. Okei. Otetaan. Ja sitten tämmöinen, tämä on riketta. Juustoa, lampaan juustoa. Niin joo, eli siis voi laittaa jotain muutakin juustoa, mutta nämä on nyt ne, mitä täällä tykätään laittaa. Boxing. Vediamo se è buono di sapore. Fa vedere. Assaggio, Ari. Onko? Assaggio. Tarta. Vedi. Niin, aina pitää maistella. Prova. Aika tämmöstä tiukkaa. Ci vuole poche sale. Esimerkiksi. Oh.
tarkistin, että tuota riisi tehtiin ihan valmiiksi, eli al dente. Perché poi quando riposa, si fa un pochino più morbido. You may. Hassila alkoi alakerran puolta taas soittaa. Piti kyllä läksyjä tehdä, mutta näköjään alkoi rummut kolisee. Va bene. Allora, va bene. Adesso, allora, lavati le mani. Laviamo le mani. E facciamo arancino. Abbiamo tomato. Tomatti. Piselli. Piselli. Sugo con piselli. Aha. No, questo no, qua dentro. Ah, niin, ei siinä ole sama. Juu, juu, juu. Okei, okay, tommos tomatti. Eli siinä on tomaattia ja herne. Joo, tomaatti ja herne, joo. Onko se suolaa? Sale. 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 Pepper. Pepe nero. Pepe nero. Olio. Oliviöljy. Olio de oliva. No niin, selvä. Niin semmonen mix. Niin. Sitten alkaa pallojen pyöritys. Allora, posso tomare mani? Vabbè, con si. Täältä pallo. Apallo. Apallo. Arigato. Onko liikaa? Okei. Okay. Okei. Okay. Sitten näin. Olo, poi. Ah, tänne tehdään tämä. Vai, vai. Vielä enemmän. Fino. Okei. Okay. Okei. Okay. Sitten. Tomato. Tomaattisoosi ja sinne aavistus. Noin. Tomatokompiselli. Laitetaanko vielä vähän? Poukosi. Okei. Okay. Okei. Okay. Provola. Ah, niin nyt tämä. Due, tre. Kaksi. Siinä on kaksi. No, una no yksi sitten okay. Vielä. Okei. Okei. Okay. Sitten tästä. Coprir. Näin. Vai così. No, più morbido così. Guarda. Prendi così. Ah, okei. Okay. Sitä pitää olla vielä enemmän. Ihan näin. No joo. Tähän näin. Up. Up. Näin. Näin. Okei. Okay. Okay. Harasoo. Sitten painellaan palloksi. Tää on niinku lumipalloa tekis. Visto. Tiedätkö mitä on lumipallo? So. Aha. Siekö olet paikkaamaan minun? Sì. Visto che bravo. Mettere qua nel grattugio. Bravo Dari. Bravissimo. Ma sei stato bravo Harry, Noin, tämmönen. Okei. Okay. Ah, mikä bello. Sitten. Si. Okei. Okay. Elikkä vaan sinne ja sitten se. Elikkä tuohon vaan ja noin siihen päälle. Vai, vai. Avot. Perfetto. Noin, kattokaa. Ai visto? Katsotaan tämmönen ammattilaisen niinku malli. Elikkä otetaan tommonen kämmenen kokoinen pallo. Sitten sieltä sitä tuolta tuosta noin, kyllä, aiku hyvän näköistä. Noin, yes. Sitten sitä juustoa, 2-3 palaa. Näin. Alright. Sitten se kansi. Noin. Se aiku, se tuli nopeasti. Oi, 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 soi fast. Se piiloo sinne. Näin, katso, ai ai, oi oi. Se on helppo syödä, se on klassikko. No niin, ja sitten tosiaan niin tämä tänne uppo hiekkaan. Noin, se on siinä, volaa. Vähän huono valo tässä, mutta näin. Ei visto. Joo. Velocissimo. Noin, ja sitten muoto. Tuossa tosiaan niin, ne sanoo, että jos täällä on kaupassakin eri sisuksia täällä, eli toisessa voi olla jotain muuta, niin he tekee eri muotoisen tästä, joten silloin ne tunnistavat, että mitä siellä on sisällä. Visto che bello? Visto. Okei. Okay. Bravo. Näyttää kyllä tuota. Bravo. Bravo. Dari. Näin. Noin. Okei. Okay. Okei. Okay. Siinä se on. Katsokaa taas. Tuonne. Ah, tuohon. No. Okei, Jari. No, onks tämä nyt semmonen pikkolino? Elikkä tässä on nyt pelkästään juustoa. Questo li facciamo rotondi? Si. Bravo. Alkoivat valittaa, että kun liian isoja. Perfetto. Nyt on perfetto. Hyvä. Se on. Nduja. Nduja. No, nduja. Nduja.
Nduja. Nduja. Okei. Perfetto. No niin. Alanduja. Suomeksi tuju. No. Se on tosi hottia. Ullalla. Okei. Ma mettiamo un altro di questo che facciamo quelli all'anduria. Sì. Nyt meillä on siinä valmiina, siinä on juustot ja sitten siinä on jossa... Myös tuo... On siinä vähän kokoeroa. Eli nyt siellä on sitten se tuju siellä sisällä. Että tehtiin pyöreäksi. Minä voin tehdä, joo. Kva, Judith, hä? Oikein tuu. Ovi? Si. Aha. Okei. Sitten tulee juusto. Sitten tulee duju. Questi li spostiamo? Si. Tämä pois. Mm-hmm. Okay. Pure sul sul gas. Okay. Siellä. Sitten se on siinä. Dai, fai così con il pane. Mi, okay. No. Con il pane. Siinä on pyöreitä. Siirretään sitten, että näissä on tujua sisään. Tuoksun tänne asti. Tää on semmoista tosiaan niin täällä päin tämmöistä oikein paikallista herkkua tehty. Wow. Kiitos bellinä. Se on bellinä. Capolavoro. Che belli, eh? Hai visto che sono belli? Abbiamo fatto tre forme. Sì, tamma pure. Siitä lähtee, eli öljyyn nämä friteerataan, eli friteeraus. No nyt kun meillä on tuollainen, taisi laittaa meikäläisen ison molikan siihen, niin tehdään tietenkin. Joo. Okei, mutta ne tulee, tämä nyt vaan huolehtia siitä, että ne on eri kokoisia, että ne... Oolala, pitää olla varovainen. Mitä sä tuli kiitätri Petamiano? Jaha. Niin siellähän meillä on tosiaan noita... Sinne vaan. Juhu. Ei mulle kiitä. Ei mulle vaan noja. Nämmöinen vaan. Mutta tuli hyvä pirkka miksi. Jos pelkää, että tuostahan tulee tuota kuumaa, niin nää tuota, leikataan tästä tämmönen, tämä pala vielä pois, niin sulla on tämmönen suoja kädessä, eiks vaan? Okei. Okay. Bravo. Näin. Niin, miten sä laitat tänne näin? Näin enträä. Ei, kun se reikä... Eiks kuulu tutlointi? No, menee se näinkin. Tälleen näin. Ajatella. Tästä näin. Käännäkö ympäri? Mhm. Okei, okay, perfetto. Okay. Perfetto. Bravo. Tämä on kuule vaarallista touhua. Bravo. No, mikä vielä? Tämä. No. Noin. Ja tuo vielä. Noin. Bravo. Bravissimo. Tämmönen pirkkaniksi. Okei. Bravo. Questo che fai più crudo. Eli kysyin, että koska nämä on valmiit, niin... Guarda qua come si fa. Kun on tuommoinen rusketusrajat, niin alkaa tulemaan aika valmis. Katsotaan. Joo. Piano piano si girano. Käännetään juu aina näin, kyllä. Tuo jo valmis, tuo yksi kulma tuossa. Näin, ja sitten vielä sieltä, kyllä. Ei polteta. Joo.
Näin. Katsopas kuule, kun tuota niin hyvä niksi tässä, että kun ostatte kaupasta tätä basilikaa niin, tai sitten kasvatettua omaa, niin tänne keittiö, kun sitä tuo sitten, niin leikkaa noista varsista pohja pois ja veteen, niin säilyy siinä useamman päivän. Tämäkin on ollut viikon tässä nyt, tää on ihan jees. Donut. Siinä on nyt ensimmäiset, elikkä tämmöstä valkuaista. Ja sieltä tulee. Se jos se menee vähänkin yli, niin se on kuulkaas niin kova tuo kuori, että sitä ei syö apinakaan, mutta... Näin kosi, jopa silata. Näin ne riisipallerot syntyy. No niin, tässä nyt nähdään, kun tuo öljy alkaa näyttää tällaiselta, niin silloin se vaihdetaan. Eli siellä on liikaa. Niin, se alkaa olen palannut. Ja... No niin, nyt kuulkaa, se on jännät paikat. Miten tämä on onnistunut? Tämä ei taida muodon puolesta olla kyllä minun tekemä, mutta... No en tiedä. No niin, eli näin. Oi. No kuulkaa. Sam. Okei. Okay. Näin. Allora. Mä jäin liikoon, kun sytyt. Katso. Okei. Okay. Ihan kuumana tai kylmänä syödään. Ehkä helpompi syödä kylmänä. Tää on nimittäin tosi kuuma nyt. Joo. Tuosta noin. Tätä sitten kuule pala. Katokko juusto aivan mahtavaa. Noniin. Buono. Tämä. Ensin tuli tämä kuori. Ja sitten tuli tuolta sisältä tuo setti suuhun. Ja juustoineen päivinen. Aivan superhyvä. Riisipallo. Tämmöiset riisipallot tehtiin tänään. Tehkää sitten perässä nyt.